Rimo täällä ja vuorossa on matkamestaruuteen sarjan toinen osa. Koitetaan viimeistellä se kyppitivari. Niin kuin ihan huvikseen. Jos vaikka. 2-3 peli. Herranen aika, jos on vielä enemmän. Mutta joka tapauksessa täällä on 4 pisteen rekordi tällä hetkellä. 2-0 siellä alempana. Ja 8 pistettä vaatii, että pääsee kyppitivaristä pois. Mennään siis pelaamaan sillä palkintopakettijoukkueella. Yhä. Sama täällä näin. Aha. Mulla on Hörnqvisti edellisestä pelistä loukkaantuneena. Katsotaan, kävisikö tuuri. Mikä sillä mahtaa olla? Jalat 3 ottelua. Kyllä vielä käy, kerran käy, taitaa käydä tuuri. Täällä on kaikki vammat 4 ottelun. 1 käyttö. Kohta joutuu menemään markettiin jo ekaa kertaa ostaa jotain. Huhhuh. No mutta se siinä. Mennäänpäs pelailemaan. Katsotaan mitä täältä oikein löytyy sitten vastustajaksi. Kuinka monta sekuntia menee tällä kertaa? No ei sinä vaan olekaan tuhissut. Generaalin vahva. Iso reitti. Kymppi. Vieras. Selvä. Se on vaan se, että ei oo enää isoja halleja. Minulla on suuri etu menetettynä. Siniseltä näyttääpi. Kerta kaikkiaan. Ja sillä on ykkössentterinä joku Filppula. Okei. Ekholm. Ihan jees. Tatar. Ihan jees. Kivasti alkaa tämä episodi, kyllä. Näin on. Hoho. Siinä oli kyllä jotain ihan järkyttävää, mitä ei kyllä haluaisi nähdä. Kattokaa, kun äijä tekee seuraavasta vaihtoa maan. Lätyt ohjautuu nyt hyvin, niinku PS3 sen tuntee, että vanhat ajat on tullut takas niissä lätyissä, mutta kun ei ne saa niitä kiinni siellä. Lisää ihmeellisyyksiä. Hieno tolppa oli. Tässä on loppuun asti. Ja siinä oli keskellä aikas kova cheese, mutta eipäs meekään. Joo, ja ekan erään se niin perus 0-0. Voisko näin sanoa? Totta kai voi. Tämä nyt oikein se pitän puppua. 4-6. No sinänsä se vein. Tää. Maalithan ne ratkaisee ihan sama millä tavalla ne tulee sitten pelin lopussa sille pomppuja siellä sun täällä. Todennäköisyydet eivät ehkä välttämättä ole puolellani. Paitsi nyt olivat. Se tuli maali sieltä. Nyt suskin laidasta läpi nyt. Eikä. Hei, mun pitää nyt muistaa luopua siitä oikein tatin käytössä. Ne, jotka ei ikinä ohjannut niitä syöttöjä oikealla tatilla, niin kuin minä aina viimeiset perhanan 3 vuotta, niin ne joutuu opettelemaan kokonaan uudestaan silleen, koska jos käyttää sitä, niin ne syötöt menee niin helposti aivan perseelleen. Tai kyllä mitään sanomaton peli on ollut tähän mennessä, että koko ajan vaan puoli ja toisen kiekko pyörii ja hyörii joka paikassa. Ja tosta niinku näki tostakin aika lailla koko kuvan. Oi, pääs laidasta läpi, pääs, mut kun ei, kato, kun sieltä tulee aina vaan joku sieltä taustalla. Syöttö. Minne? Ai, siellä lepää. Tolpan kautta ensimmäinen rääkitös naippi 16. Sen tekee Matt Calvert. Nobe bigumies kolumbukset. Bang! Pakko katsoa tässä alusta. Siis silleen niin, että se vaan tulee siihen ja... Siitä vähän koisseja. Haha. Okei. Mikäs kuva tuo oli siinä? Tuosta näkyy. Nihkeetä. Kyllä tää tuntuu silleen niinku oikealta lätkä. Oikein semmoista playoff-huumaa kymppitivarissa, että kun on niin tiukkoja pelejä täällä matkalla, kun ollaan matkalla mestaruuteen. Ja heti kymppitivarista lähtee niinku kovat pelit liikkeelle. Se on hyvä asia. Kerta kaikkiaan. Koitin vetää vaan täysin päälle. Mene! Koitin vähän puktsoppeja. Ei tullut mitään maalivainen häirintöä. Tää on niin... sekasta. Silti se vaan saa sen jotenkin sieltä. Noi jumaleisa. Sitä se vaan pääsee. Kiekko kontrolli. Missä se on? Ja mulle vedetään sitten snaippia rääkeillä. Kyllä toi niinku aivan sekopäistä toimintaa tuolla
En mä tiedä mitä siitä oikein tapahtuu siellä, kun siellä on kaksi äijää sen äijän kimpussa ja mä koitan niinku... Mitä? Mä koitin taklata, koska mä luulen, että toinen äijä niinku kotti painaa laitaa vasta. Ei niin. Onks nää taklaukset niinku yhtä tehottomia kuin siinä betassa? Meinaako se sitä, että pitää niinku vaan ihan täysillä vaan pokettaa taas laitteet? Pikkasen syöttelöintiä. Mites siitä sitten, Deharnay? Kyllä nyt näitte, no ei tos mitään. Mennään. 2-1, kiitoksia tästä näin. No oli kyllä critical point, kyllä olen kyllä nyt samaa mieltä tästä asiasta. Taas aha, okei. Ei siinä mitään. Kai se ties mitä se oli tekemässä. Luotetaan siihen, että se ties, että se menee sisään. Mut muuten kyllä mietin, että juu, että näin, aaveilla. Kova ei, omassa ekassa maalissa. Ha! Kerta kaikkiaan. Kuin monta sekuntia meni, koska se oli YV. Niin sehän tuli niinku saman tien siihen perään. Eikö se näin mee? 9-5-7. Katsotaanko aikaa. Ei tullut kiekko mukaan. Toi oli ihan sama kuin siinä sun ekassa maalissa. 14 sekuntia pukkaa YV:llä siitä. Just näin. Sekin oli vielä vähän liikaa nopeutusta. Aha! Lisää! Mites tää nyt repee? Kontra vielä. One-timerit iskeytyy sisään. Syötöt menee läpi. Miten ne menee läpi? No kun mä en ehkä ohjannut niitä vai ohjasinko? Se on niin hazardi. Pitää päästä eroon. Paha tapa. Ha! Joo. Taas se varmasti ties mitä se oli tekemässä. Siis... Pitää rystyllä. Pitää forehandilla. Menee. YV-hyökkäys kohti maalia. Olisiko toi jopa semmonen... Miten ton sanois? Tolopapapapap. Mullakin taas lisää tolopaa. Jäähy. Kalaa. Ja kiekko vielä hallussa. Ottaa vaan. Ja sitten snaipia. 3-40 jäljellä. Kyllä tämän pitää hoitaa. Aha, sieltä tuli se takapäin. Takamies. Niin nyt oli kyllä. Ei nyt sentään takapäin, mutta. Takamies iskeyty sieltä. Ja kyllä tämä nyt ratkaista peliä. Siinä meni sun säänssit, ähiä. 1-0-4. Se luuli niin, että mä syötän se vaan ryntää sen toiseen ja kimppuun ottaa sitten estämisen. Voi että, toi oli kyllä ironista. Tule maaliin se. Mä tiesin, tadaa, siitä vielä vähän lisää kosmetiikkaa. Kosmetiikkat on kivoja. 9 maalin peli on. Huikeeta edistystä mun mielestä. Se siitä. Siitä niin semmonen 3 maalin marginaalilla boetto. Aika paljon one-timereita, parit snaipit. Statsit näytti tommoselta leväilemistä, mutta kyllä se pysy mun mielestä yllättävän hyvin mukana. Sinnikäs ei. Jotenka yhden voiton päässä, 2 pisteen päässä, kymppidivarin mestaruudesta. Jokainen mahdollisuus on semmonen chanssi, että on nyt vaan pakko hoitaa. Antaa hullu palaava käyttäjän pakettihoidon hoitaa hommia. Nopeaa löytyä. Nilsson 2 on tää, sit tulee ruotsalaisia sitten täältä. Tampa Bay, tää sä oot joku Hedman-fani? Koala? Fei? Nopea äijä. Tuleeko se päälle? Tulee, mut en ehtinyt väistä. Kukas Benetti tuo on? Näyttää vähän liian isolta ollakseen Samu. Oho, näkyy aika paljon. Legit. Oh, so legit. Oho. Olisiko pitänyt pistää lisää veiviä? Yhden liikkeen taktiikat harvemmin toimii. Kyllä mä treeneissä sain niitä irti kyllä. Kyllä kun Patrick Eves täysillä päälle. Eikä!
Pelastin viime hetkellä jotenkin. Liian hieno maali! Liian hieno! Katsotaan näkyisikö uusintana vähän jalkakikkaa. Srivensi otettiin tonne kentän laidalle. What? No se oli se pakki, mut Srivens myös. Että näin. Oi jumaleisoni, oletteko te tosissanne? Hylätään, totta kai se hylätään, mutta siis toi pyöritys! Se kehityksen määrä, no niin, nyt mä taas menen vähän yli äyriin, niin katsotaan kun seuraavassa episodissa tulee ekan tappio, mutta oli pakko yrittää, en mä saanut treeneissä kertaakaan tosissaan. Olipa hauskat nuo selostukset tuossa. Kruises. Niinku kruisailee niinku. Siinä taas tolppaa. Äijän on speedtech täällä. Se olisi voinut ihan hyvin mennä. Voi voi. Mä oon tänään huono. Mikä toi oli? Mikä toi oli? Mikä toi oli? Mikä? Oh hell no! Nyt justin snipe! Snipe! Karpojouskeliini, oiskohan backhand? Mikä? Ottiko se rankkari? Kyllä se vaan otti. Pitikö tässä olla maalis vai ei? Koitetaanko ultimaalista cheesea? Se teki sen toe-dragin! Se niin teki sen toe-dragisille body-veskärille. Sen ei pitänyt tehdä sitä, okei, niin. Oma vika, en vaan osaa. Siitä sai vielä yhden paikan. Janska juttu, Petteri Janski. Go Bolt. Käykää hakea tsekille, jos se on huono. Mikä tuo Emrikin ääni oli? Vois kräkki vaan joku vähän niinku lisäpiristeitä? Vähän nyt värisee. Mulla ei nyt oo kauhean hyvä itseluottamus tän puolustamisen suhteen, kun tää kuvaruutu värisee enemmän kuin just tätä mä meinaan. Saas nähä mikä on duomio. Aa joo. Oli kyllä sairaan kova potku. Se vaan niinku lähti siitä luistimesta ja sit se oli jo maalis. Oli kyllä hyvät erkat varmaan luis. Ei tullut maali. Okei, ei sit mitään. Itelle syöttämistä harrastetaan. Oi jaa, se on virallisesti drag snipe. Yleisö on hiiren hiljaa. Oliko dupui paskalla? Flick of the wrist. Perfect shot. Kuulkaa näitä huikeita komplimentteja. Okei. Ding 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 ding. Backhand, forehand, boom boom boom. Tietysti näyttää semmoiselta, että lähdet hakemaan sitä kuuluisaa. Nää. Tää on rankattu peli. Tosta tooppaa. Aika jänskä. Näytti ihan PS3 meininkiä. Eiks tääkin mielessä? Katsokaas pojaa, kun tää on tavallista kivempaa, kun se on just semmonen, mä tiedän, se on ruotsalainen. Joka lopetti pelaamisen. Mä pakkostaan koittaa. Hei, miten jos lämäri syöttöä seuraavaksi peliin? Ihan pakko kokeilla. Koko loppupeli on. Koitetaan vaan. Deflected, kyllä, ohjausta peli vaan. Pakko kokeilla, ei se vaan mee, ei se vaan mee. Eikä! Oi, ois pomppinut längeistä sisään. Oi, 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 oi,
Noin kaukaa, noin kaukaakin vielä. Me like the taste. Kyllä se vaan maistuu. Lämär syöttö maalit maistuu. Tehdään vielä toinen. Että sentään. Back to the PS3, no ei. Kyse ykköstivarista tulee vielä liian kovaa porukkaa. Ei saa nolla peli mennä. Six nothing. Prince of Wales. No niin, nyt tulee tää ihan älytön trofiputki liekeissä. Jotenkin nää tuntuu tutulta. Matkalla ylöspäin. Voimme päättää tämän episodin totta kai sillä, että pitää katsoa kohdista. Se oli vielä joku ihme David Desharnais. Katsotaan sitä. Miten se silleen menikin? Sistu. Osuma. P-pisteiden välistä. Ja tyhjää pömpeliin melkeinpä. Ja se ele. Remo oli täällä. Matkamestaruuden sarjan kolmosessa. Ysi divarissa seuraavaksi. Sama leini jatketaan vielä silloin. Mutta toistaiseksi näkemiin täältä erää.